Joo, tässä Prismalle menossa. Prismalle vähän ostoksia tekemään. Kyllä, siellä on muuten... Aha, mikä siellä on? Kaksin kappaleen ihan piipa-autoja. Pillit ja sireenit huuttaa ja viljut päällä. Joo, mikähän lie, en tiedä. Niin, sitä olin sanomassa, että siellähän on tänä viikonloppuna tuolla Vänärillä, Väinilänniemellä se Kuopio, onko se Kuopio Rock vai oliko se Kuopio Rock Kok? Jommin kummin. Että siellä on ihan hyviä esiintyjiä ymmärtääkseni. Joo. Prismalle tosissaan tässä kurvailemassa. Mikähän tuossa äsken muuten oli nyt oikein homman nimi? Joo. No. Tässäpä tämä meikäläisen matka ainakin jatkuu kohta puoliin. Ja. Tällä lailla. Näkyisiköhän tuossa mitään sitten merkkejä, että onko se joku kolaari ollut vai olisiko joku sairas kohtaus. Mitenkö nyt kaksi ambulanssia on? Tästähän jostain lähtien. Kyllä täällä on aikamoinen ruuhka. Aikamoinen ruuhka on kyllä, että jotain tässä nyt on niin sattunut todennäköisesti. No, en tiedä mikäpä lie. Oli homman nimi. Jees, mutta minäpä jatkan tässä Prismalle matkeen. Poliisit tulee juuri sopivasti.